Lapissa kaikki nukkuu, on kaunis. Lapissa luonto lämmin sydän on. Lapissa kaikki kukkii upeasti. Ja lämmin puro kimeltelee tuo. Lapissa kaikki rakkautta on. On lämmin sydän, hertainen. Lapissa kaikki kukkii upeasti. On lämmin sydän, Lapin taika tuo. Epärauhassa taiteilee Vesa Loiria. Voimia jokaisen arkeen, kun mennään tähän läheiseen hiljattain. Elämä on rakkautta, hellyyttä, isänmaan toivo ja rakkaus. Ja lasten sydän tuo herkkyyden, on lämmin sydän rakkauden. Mullakin tää sormen tulee tuo nimettömä jossain vaiheessa vihkisormus jossakin vaiheessa. Ei pysty nostamaan, kun on vähän rahareikiä. Mun vuokrat ja kaikki muut päällä. Sellaista se elämä on. Kai mitä. Mutta hellyttä lämpöä jokaiselle tähän arkeen. Ystäväpiirille, sotaveteraanille ja lämmin sydän kaikessa. Laskuja tulee, laskuja menee ja oirettaa. Toisessa aamuna tuli noidan luonne tuonne selkään. Inottava olo. Siitä täytyy kotiin koittaa hoitaa ja ottaa rennosti. Ota rennosti nykyään, kun mielemme, kun rakkaus on aina tärkeämpi kuin valtava rahamäärä. Vai mitä? Elämä on turhia murheita laskuista. Vai mitä? Oi maamme Suomi, synny maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa oli kultakaan, ei vettä rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen, maan kallis isien. Latelammas ei hala lapsia, lasten sydän ton rakkaus. Lasten sydän leikki tuokio, on puuha nalli karhuje, on kissan pentu koira. Ja muut hellyttävät, on akvaariokalat ja marsut ja muut. On lasten sydämessä, tuo leikki tuokio on. On rakkaus tuo lämmin, rakkaus lämmin tuokio on. Hyvää vointia lapsi perelle ja tähän arkeen. Hyvää rakkauden syksyn taikaa. Hienoa olla ystäviä tässä maailmassa. Voimia jokaiselle Ukrainalle tähän arkeen. Kaikki me tästä selvittää. Rikkaat rikastuu, köyhät köyhtyy. Tässä koittaa itsekin tehdä töitä kaverin kanssa, mutta ei pääse töihin. Siinä pääsee just onkin. Kuka ei haluta yhteyttä. Nääkö ei ole kasvaa muut, sanat on kirkonutta. Hellyttää lämpöä, sotaveteraanien lotille, kultainen nuoruussalle. Ota löysin ranteen, älä jännitä, on pakko vastaanottaa elämä. On rakkautta tuo ystävyyspolku, on lämmin sana rakkaus. Hyvää vointia jokaiselle. Kultainen rakkaus, lämmin valssitu. On lasten ja meidän aikuisten hellyystukio. Hellyttä lämpöä, vointia tähän arkeen. Nähdään ja kuullaan. Moikka!